Tontto Roja, tervetuloa Hyllyt lisäsisällön pariin. Toi mun pääprojekti eli 64 viivästyy sen verran, että ajattelin tämmöistä oheistoimintaa tähän kylkeen duunailla, joten tervetuloa. Tämä on HM Oheis. Tässä ensimmäisessä bonus-stagessa perehdytään tämmöiseen FC Compact-laitteeseen, joka on siis Famicomista tehty uusio versio. Ostin tämän joskus 7 vuotta sitten Akihabarasta, Japanista, eli Tokion kaupungin osa, joka on tunnettu elektroniikastaan ja muusta tämän suuntaisesta toiminnasta. Ja sieltä sitten ehkä kaikista klassisimmasta retro- kautta vintage-peliliikkeestä, eli Super Potatoesta, joka ehkä on semmoinen niin kuin maailmanlaajuisesti number one pyhiinvaelluskohde tämmöiseen kulttuuriin. Lähdetään katsomaan itse laitetta ja unboxailemaan. Kyseessähän on siis uusiotuotantoa edustava pienoiskonsoli, eli vähän niin kuin Nintendo Entertainment Systemistä tehtiin länsimaissakin julkaistu versio, mutta tässä on, tai otaksun olevan se erikoispiirre, sillä en lue japanilaisia merkkejä, että tähän saa alkuperäisiä pelimoduuleita. Lisäksi tämän kannen perusteella päättelen, että tässä laitteessa on 88, joka ehkä länsimaisesti on hieman ongelmallinen numerosarja, 88 kappaletta pelejä tai jonkinlaisia asioita. Sen näemme kohta, mutta tämä on mun tulkinta tästä paketista ilman, että osaan kieltä tai edes lukea merkkejä. Osaan kyllä lukea muutamia merkkejä, kuten iso, pieni sekä alkoholi, mutta ei siitä sen enempää tällä kertaa. Lähdetäänpä vähän unboxailemaan. Mä en siis ole tätä avannut tai kokeillut koskaan aiemmin, vaikka tää onkin niin vanha. Tää on aika yllätys nyt sitten mullekin, miten tää homma tulee menemään. Mutta sen verran olen tarkistanut, että täällä on japanilaiseen sähköön, joka tietysti on eri sorttista kuin meikäläinen seinästä tuleva matsku. Tämmöinen ulkoinen muuntaja, joka on siinä mielessä niin kuin merkittävä homma. Jos tässä laitteessa olisi sisäinen muuntaja, niin sitä ei Suomessa käytännössä voisi käyttää ilman semmoista jonkinlaista hankalaa härveliä. Mutta koska siinä on ulkoinen muuntaja, voimme todennäköisimmin fiksata asian käyttämällä tämmöistä hakkuri random muuntajaa, josta voi napaisuuden valita kääntelemällä tätä nippeliä ja valita oikean kokoisen liittimen. Itse laitteessa tulee 2 ohjainta, hyvin muovisia ja heppoisia. Tämä laite maksoi siis kokonaisuudessaan varmaan 5-60 € suurin piirtein. Ja ostin tämän ihan siis herätteenä, niin katsellaan vähän mitä tämä pitää sisällään, mutta hyvin muovista ja heppoista kamaa, niin kuin odottaa saattaa hinta luokassaan. Sitten tietysti piurat telkkarikiinnitykseen ja itse laite. Tulkitsin oikein, eli tässä on tällainen niin sanottu moduuli HoleCheck. Kokeilemme sitä tuota pikaa. Sillä kyseisessä laitteessa oletettavasti toimii nämä alkuperäiset Famicom-pelit, niin mulla tässä nyt on niitä 2 kappaletta, jotka on ihan tätä tarkoitusta varten olemassa. Eli Mikki Hiiri, Mickey Mouse sekä Hide-Lide, eli Haidu-Raidu paikallisittain. Yritän kertoa nyt näistä jotain ilman, että olen koskaan pelannut tai edes niin kuin kokeillut näitä. Olen lähinnä katsonut näiden pintoja. Eli mikkihiiri pitäisi olla siinä määrin omituinen ilmestys, että tässä Japanin versiossa ympäristö on enemmänkin, no siinähän se kuvassa näkyykin, liittyy lähinnä tuohon Liisa Ihmemaassa ympäristöön ja siihen liittyviin outouksiin. Katsotaan, miten hyvin mun visio sitten toteutuu tuossa itse pelissä, jos saadaan se toimimaan. Haidu-Raidu puolestaan on ensimmäistä Zeldaa edeltävä tämmöinen fantasiaseikkailutyyppinen ilmestys. Tästä on ilmeisesti länsimaissa hieman semmoista negatiivista auraa, koska
Tämä ilmestyi Japanissa selkeästi ennen ensimmäistä Zeldaa, joten tämä on alkeellisempi, mutta pohjoisamerikkalainen julkaisu sille tapahtui pari vuotta ensimmäisen Zeldan jälkeen, josta syystä se on saanut vähän semmoista tarpeetonta rapaa niskaan. Siinä esimerkiksi taistelu tapahtuu niin, että kävellään vihuja päin ja sitten vaihdetaan nappulasta sitä, että onko se nyt hyökkäys vai puolustus, mitä sitten tapahtuu, kun niitä päin kävellään, mutta katsotaan siitäkin, että osuiko tämä oletukseni oikeaan. Lähdetään kytkemään laitosta. No niin, nyt laite on saatu kytkettyä tällaiseen vanhaan pölyiseen televisioon ja katsotaan, miltä tämä näyttää. Heti ensiksi käy ilmi, että tämä pörisee aika tavalla, mutta yritetään kestää. Onneksi nämä on kuitenkin tällä tavoin niin kuin miltei englannin kielellä, joten tästä pystyy hyvin navigoimaan. Täällä on ajattomia klassikkoja, kuten Cool Baby ja Kicking Now. Joten ajattelisin, että lähdetään tuosta Cool Babystä liikkeelle, koska se on tietysti kaikkien tuntema käsite. Uskomatonta, se peli on oikeasti Cool Baby, eikä vaan joku käännösvirhe. Apua. Mitä teen? Mikä olen? En ymmärrä mitään. Sain pisteitä. Jaha. No, se oli peli. En ole fani, mutta se oli kuitenkin peli, joka on olemassa. Kicking Now kuulostaa mieleen. Oho. Mentiinkin jo seuraavalle sivulle epähuomiossa, mutta ei se haittaa. Jesus Christ, apua. Aha, voin potkia. Voin myös kuolla. Okei, se oli peli, jossa potkitaan munille. Kicking Now kuvastaa jollain tavoin, mitä siinä tapahtuu. Kicking Nuts. No, pähkinöitähän siinä ei ole. Skateboard Kid kuulostaa mielenkiintoiselta näin 80-90-luvun lapsena, nuorena. What the fuck, man? No. Periaatteessa hain täältä vähän semmoista, että on vähän jotain
typerämpiä obskyreja pelejä ja siinä näyttää tää niinku tuottavan toivotun tuloksen tämä laite, että siinä mielessä kyllä sanoisin, että sen muutaman kympin arvoinen, mitä tämä tämmöisessä länsimaisessa rahassa maksoi silloin aikanaan. Shrew Mouse. Mukava tietää, että kuka mä näistä on. Punainen ilmeisesti. Kauhea pörinä kyllä tässä laitteessa. Cute Bear, Cute Fish. Kai samaa sarjaa, niin kuin jatko-osa. Karhusta kalaan. Miksi ei? Siinä on jonkinlainen aasinsilta kuitenkin. Tässä on myös 10 ottelua kaikki lajit omina peleinään. Ihan mielenkiintoista sinänsä. Toivottavasti tää ei ole niinku samanlainen kuin Decathlon 64, koska tällä tikulla on aika hankala semmoista vemputusmeininkiä tehdä. En kokeile. No kokeillaan nyt. Vaikka 100 metrin pikapyräys. Aha, varaslähdön tein. Melkein voitin, eli tulin toiseksi. Hyvä peli. Pitää ilmeisesti naputella näitä nappuloita. En pelaa enempää. Kiitos. Voi mennä myös ylös, jolloin pääsee listan loppuun. Jump, jump. Tässä on varmaan Destiny's Child ääniraita. Mahtavaa. Nyt on kyllä stressaava peli, apua. Työviikon jälkeen haluaa hieman chillata, niin kokeilkaa tätä peliä. Tää on niin rauhoittavaa, ettei kyllä mitään järkeä. Mutta ainakin mä pääsen tässä pidemmälle kuin noissa muissa peleissä yhteensä. Ehkä olen hieman yksinkertainen. Ui. Mitä helvettiä? Ja nyt kuolen. Kiitos. Hyvä peli. Sanoisin, että ehkä on aika kokeilla sitä mikkihiertä nyt tässä vaiheessa. Ne onkin rappuset eikä mikään muu.
No niin. Mä oon kyllä niin paska pelaamaan, ettei mitään järkeä. Peli toimii. Se on mun mielestä positiivista. Ei joudu alkuun, kun kuolee. Ehkä tässä pitäisi opetella niinku get good, niin kuin sanotaan, mutta ei ole siihen aikaa ja kärsivällisyyttä vanhalla miehellä. No niin. Mutta ei tää nyt ei ole ihan täysin perseestä. Biisi on ehkä vähän riivaava. Kokeillaan seuraavaa vielä. Hei. No niin joo. Eli painoin tätä yhtä hanikkaa, niin defend muuttuu attackiksi, jolloin päin kävely aiheuttaa lyöntiä. Mä en ihan vitsikään ollut niin jotenkin. Kuitenkin hieman tämmöistä alkeellisempaa meininkiä tästä hainkin kuin varsinainen NIS. Eihän tää nyt mikään Zelda ole, mutta ei tää nyt tarkoituskaan olla. Toki tää kuvan laatu ja äänen laatu ehkä vähän tällainen käppä, mutta en tiedä. Kyllä mä ehkä 7 vuotta aiempaa itseäni hieman onnittelen hankinnasta. Tää on ihan ok. Ehkä joskus tulevaisuudessa voi käydä hieman läpi enemmän noita sisältä löytyviä käppäpelejä ja niiden aspekteja. Se on aika himmeä suo sitten lähteä niitä ruokkoamaan, mutta sanoisin, että kyllä tällä pelaa. No niin, ja sehän meni sitten sillä tavalla. Täytyy ehkä myöntää, että en tiedä vielä lainkaan millä tavalla se meni, koska tämä outro on kuvattu ennen tämän itse laitteen kokeilemista. Mutta sillä tavalla se kuitenkin meni. Seuraavassa oheisjaksossa perehdytään enemmän musiikkipohjaiseen sisältöön ja roinaan. Katsotaan mitä silloin tapahtuu. Kuulemiin.